Tänään maisteissa on Bemarin M235. Sisustasta löytyy muun muassa alcantaraa ja hiilikuitua. BMW lähtee käyntiin todella vihaisesti. Ja nyt otetaan pienet tyypit. BMW on luonut oman Sport- ja Economy-asetukset ja ne löytyvät tästä keskikonsolista. Eli tällä hetkellä ajamme Eco Pro, mikä on taloudellinen ajo kaupungissa. Ja sitten täältä löytyy myöskin Comfort maantielle, Sport pikkuräppäämiseen ja Sport Plus-säätö, mikä on tarkoitettu todella aggressiiviseen rata-ajoon. BMW on pysynyt uskollisena takavedolle. Erilaiset luistonestoasetukset helpottavat tätä ajamista huomattavasti, mutta todelliset proot eivät niitä tarvitse.